onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitä tehdä ja mitä tää tulee tän promunsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, meheen vittu jo. Vittuuks huidot siin saatana nyrkillä? Vittu, koht läsähtää sinne vittu. Ja tulee kuule semmonen osuma, että vittu sä oikeesti lähet siitä ja vittu kun leppä keihäs. Vittu loppu se saatana huitaminen tai koht pamahtaa ja vittu kovaa. Vittu loppu se saatana huitaminen tai koht pamahtaa ja vittu kovaa. Saa haluu, toi sun romun kans ajaa vittu. Eihän sä oot lähelläkään noita kuninkuusluokan ajoissa ees. Ei susta kyllä oo mihinkään, en mä tiedä lähenkö sun kaskaapaan. Toi on niin paskan näköinen vittu pekot, että ois sun autosta. Ei, en tiedä oikein. Pitää vähän miettiä meiltä tuon kanssa tehdä. Ei tästä tuu mitään oikeesti. Vittu, homma nyt vittu kunnon auton, katsotaan vastaan.